Perussuomalaisten Mauri Peltokangas piti intohimoisen ja voimakkaasti kannustavan puheenvuoron hallituksen esityksestä ulkomaalaislain muuttamiseksi, keskittyen erityisesti siihen, miten esitys edistää Suomen turvallisuutta ja tehostaa maahanmuuttopolitiikan kiristystoimenpiteitä. Hän aloitti puheenvuoronsa ylistämällä esitystä yhtenä tärkeimmistä hallituksen maahanmuuttopolitiikan uudistuksista, joka oli jo sovittu hallitusneuvotteluissa. Peltokangas korosti, että tämän esityksen tarkoituksena on erityisesti tehostaa laittomasti maassa oleskelevien henkilöiden maasta poistamista ja parantaa yleistä järjestystä, turvallisuutta ja kansallista turvallisuutta. Hän nosti esiin esityksen tärkeimmän sisällön, eli mahdollisuuden laajentaa säilöönottoa tilanteissa, jossa ulkomaalainen henkilö uhkaa yleistä järjestystä ja turvallisuutta. Säilöönoton enimmäiskestoa voitaisiin pidentää 12 kuukaudesta 18 kuukauteen, erityisesti silloin, kun kyseessä on henkilön maasta poistaminen. Peltokangas heitti samalla sarkastisen piikin äärivasemmistolle muistuttaen, että tämä toimi on jo täysin linjassa EU:n lainsäädännön kanssa ja kehotti yhteistyöhön sen sijaan, että esitystä vastustettaisiin perusteettomasti. Hän piti esitystä loistavana esimerkkinä siitä, miten tehdään turvallisempaa Suomea. Ja hänen sanojensa mukaan se oli runoutta korvilleni, kun esityksessä mahdollistetaan myös säilöönoton enimmäiskeston pidentäminen ennen maasta poistamispäätöksen tekemistä tilanteissa, joissa kyse on yleisestä tai kansallisesta turvallisuudesta. Peltokangas varoitti siitä, että pakkopalautusten yhteydessä on aina riski, että henkilö alkaa vältellä viranomaisia, mikä tekee hänestä turvallisuusuhan. Hän viittasi aiempiin tapahtumiin Turussa, jotka ovat esimerkkejä siitä, millaista riskiä laittomasti maassa oleskelevat henkilöt voivat aiheuttaa. Lisäksi Peltokangas kiitti lakiesityksessä olevaa muutosta maahantulokieltoon liittyen, joka mahdollistaisi pysyvän oleskeluluvan peruuttamisen ja maahantulokiellon määräämisen Suomen ulkopuolella oleskelevalle henkilölle, joka vaarantaa yleistä tai kansallista turvallisuutta. Hän mainitsi myös, että kolmansien maiden kansalaisille voitaisiin jatkossa määrätä määräaikainen maahantulokielto jopa 15 vuodeksi, mikä on merkittävä parannus nykyiseen enintään 5 vuoden kieltoon verrattuna. Hän korosti, että nämä uudistukset olisi pitänyt tehdä jo kauan sitten, mutta nyt ne vihdoin toteutetaan. Peltokangas piti esitystä parhaana turvallisuuspolitiikkana, mitä hän tietää, ja hän näki sen loistavana esimerkkinä vastuullisesta ja tehokkaasta maahanmuuttopolitiikan korjaamisesta. Hän ilmaisi myös tyytyväisyyden siitä, että nämä toimet edistävät koko kansakunnan turvallisuutta, mukaan lukien Suomessa työskentelevät ja opiskelevat ulkomaalaiset. Hän kiisti täysin sen ajatuksen, että tiukka maahanmuuttopolitiikka olisi jollain tavalla mainehaitta Suomelle ja piti tätä näkökulmaa sinisilmäisenä. Hänen mukaansa todellinen mainehaitta olisi päinvastoin, jos maahanmuutto johtaisi turvallisuusongelmien räjähtämiseen, kuten on jo tapahtunut Ruotsissa. Puheensa lopuksi Peltokangas kiitti sisäministeri Rannetta erinomaisesta työstä maahanmuuttopolitiikan parissa ja ilmaisi ilonsa siitä, että Suomi on nykyään hallituksen ansiosta tiukemman ja vastuullisemman maahanmuuttopolitiikan tiellä. Hän toivotti esityksen lämpimästi tervetulleeksi valiokuntakäsittelyyn ja päätti puheenvuoronsa kiitoksiin ja vakuutukseen siitä, että nyt tehdään oikeita päätöksiä Suomen ja suomalaisten turvallisuuden eteen. Arvoisa puhemies, lähetekeskustelussa on hallituksen loistava esitys ulkomaalaislain muuttamisesta. Kyseessä on jälleen yksi jo hallitusneuvotteluissa sovittu maahanmuuttopolitiikan kiristystoimenpide, jolla pyritään tehostamaan laittomasti maassa oleskelevien henkilöiden maasta poistamista, turvaamaan paremmin yleinen järjestys, yleinen turvallisuus sekä koko kansallinen turvallisuus. Esityksen pihvinä on se, että hallitus lisää mahdollisuuksia ottaa ulkomaalainen säilöön, mikäli hänestä on vaaraa yleiselle järjestykselle ja turvallisuudelle. Esityksen mukaan säilöönoton enimmäiskestoa voidaan pidentää 12 kuukaudesta 18 kuukauteen, eli 1,5 vuoteen tilanteissa, joissa kysymys on henkilön maasta poistamisesta. Tässä kohtaa voisin sanoa ääri vasemmalle, että tämä on siis
koko esitys täysin EU-lainsäädännön kanssa linjassa, joten tästä ei kannata sen enempää pulista. Yhteistyöhön vaan, kiitos. Esitys on loistava esimerkki siitä, miten tehdään turvallisempaa Suomea. Runoutta korvilleni on, että esitys mahdollistaisi myös säilöönoton enimmäiskeston pidentämistä ennen maasta poistamispäätöksen tekemistä 6 kuukaudesta 12 kuukauteen yleiseen järjestykseen ja yleiseen turvallisuuteen sekä kansalliseen turvallisuuteen liittyvissä tilanteissa. On aina tietenkin olemassa vaara, että esimerkiksi pakkopalautuksen kohteeksi joutuva henkilö alkaa pakoilemaan viranomaisia palautuksen välttämiseksi. Tällaiset laittomasti maassa oleskelevat henkilöt, joiden olinpaikasta tai tekemisistä viranomaiset eivät tiedä mitään, ovat itsessään turvallisuusriski. Tämäkin on se kylmä fakta. Me kaikilla on muistissa, mitä esimerkiksi aikoinaan Turussa tapahtui. Arvoisa puhemies! Tärkeä uudistus tehdään myös maahantulokieltoa koskevaan sääntelyyn. Lakiin esitetään lisättäväksi säännökset pysyvän oleskeluluvan peruuttamisesta ja maahantulokielon määräämisestä Suomen ulkopuolella oleskelevalle henkilölle, joka vaarantaa yleistä järjestystä tai yleistä turvallisuutta taikka kansallista turvallisuutta. Lisäksi lakiin lisättäisiin mahdollisuus määrätä kolmannen maan kansalaiselle määräaikainen maahantulokielto 15 vuodeksi. Nykyisellään laki mahdollistaa enintään 5 vuoden määräaikaisen ja toistaiseksi voimassa olevan maahantulokiellon. Tällaiset uudistukset olisi toki pitänyt tehdä jo vuosia sitten. Olen erityisen tyytyväinen, että ne nyt toden totta tehdään. Tämä on sitä parasta turvallisuuspolitiikkaa, mitä tiedän. Tässä lähetekeskustelussa käsiteltävä esitys on nimenomaan todella hyvä esimerkki loistavasta ja vastuullisesta maahanmuuttopolitiikan korjaamisesta. Tätä on odotettu. Viime aikoina ikävä kyllä yhä vain kuullaan sinisilmäistä puhetta, että kova maahanmuuttopolitiikka on Suomelle jokin mainehaitta ja vähentää houkuttelevuuttamme työperäiselle maahanmuutolle. Minun on hieman vaikea ymmärtää sitä logiikkaa, millä heikkotasoisen tai jopa turvallisuusuhkia aiheuttavan maahanmuuton vaikeuttaminen, siis turvallisuuden lisääminen Suomeen, vaikuttaisi mitenkään negatiivisesti asianmukaisesti Suomessa oleskelevien ulkomaalaisten työntekijöiden tai opiskelijoiden elämään. Yhtä lailla kysymys on heidänkin turvallisuutensa takaamisesta. Minun nähdäkseni turvattomuus ja maahanmuutosta johtuvien ongelmien käsiin räjähtäminen ovat juuri niitä kansainvälisiä mainehaittoja, joista ennen lintukotonakin tunnettu länsinaapurimme Ruotsi tänä päivänä ikävä kyllä kärsii. Viisautta on välttää Ruotsin tie. Arvoisa puhemies, lopuksi kiitän sisäministeri Rannetta ja totean, että on todella hienoa elää ja hengittää nykyhallituksen maahanmuuttopolitiikkaa. Nyt tehdään oikeita asioita Suomen ja suomalaisten turvallisuuden eteen. Toivotan puolestani esityksen erittäin tervetulleeksi valiokuntakäsittelyyn. Kiitos.